Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome to today's video. So besties, today we are heading to a comedy show, okay, a Finland comedy show, and it's a Vaskusho Pharmacy. So I'm here to react with you all about this particular one. I hope you enjoyed this video with me. Let me know your thoughts in the comment section. Don't forget to subscribe to the channel, like, share and comment, and let's get started. Päivä. Päivä. Mitäs teille se sulla? No, kattokaa nyt. Tuli tämmönen kauhea ihottuma. Se levisi ihan parissa päivässä. Se alkoi semmoisella pienellä kutinalla ja mä vähän rapsutin just sitä ja nyt se on levinnyt ihan koko tämän alueelle. Että jos löytyisi jotain salvaa siihen, kun se on vähän tommonen tuskallinen. Se on tosi paha juu, mutta kyllä siihen apu löytyy. Aha. Pieni hetki. Tässä olisi tämmönen salva, joka maksaa muuten 100 markkaa, että on aika kallis, mutta mä sanoisin ohjeeksi, että teidän on erittäin tarkasti seurattava tätä reseptiä. Joo. Niin kyllä se siitä, mutta siis tarkasti seuraatte reseptiä, niin kyllä se joo, selvä. Varmasti paranee. 100 markkaa. No joo, vähän kallis se on, mutta kallis se on, mutta se kyllä tuohon auttaa. Selvä, kiitos. Joo. No, näkemiin. Kiitos. Päivää. Päivä. Voi hyvä tavaton. No niin, nyt tää rojahti tämmöseksi. Seurasitteko te sitä reseptiä niin kuin, aivan tarkasti, niin kuin minä sanoin? No seurasin ihan kirjaimellisesti, mutta kun se putosi 3. kerroksen ikkunasta. Show, this is so hilarious. Like, how can they give you something to apply? It's always to do it in the right way. You came back with a worse version of yourself. Oh, this was a good laugh. Let me know your thoughts in the comment section. This is so damn funny, and I'll catch you guys in my next one. Like, whew.